kunkin selän takana siellä aina tulee kommentteja sieltä yleisöstä, kun se ei onnistunut. Niin miten sä keräät itses ja miten sä nautit siitä, kun se onnistuu, ja miten sä keräät, kun ei onnistunut? No se sillä tavalla kyllä hieno rooli, että jos onnistuu, niin kukaan ei huomaa, mutta jos epäonnistuu, niin kaikki huomaa.